Mä oon Tuomas Törrönen, liikunnan suunnittelija Näkövammaisten keskusliitosta ja vastuualueena on lasten ja nuorten liikuntaliitossa. Ja nyt ollaan täällä liikuntakeskus Pajulahdessa. Sporttiskerhothan on suunnattu erityisesti sokeille ja vaikeasti heikkonäköisille koululaisille. Ja niitä on nyt viimeisen 3 vuoden aikana kerhoja käynnistynyt eri puolilla Suomea. Että tällä hetkellä Helsinki, Tampere, Turku, Jyväskylä, Kouvola on toimivat kerhot. Ja sitten meillä on nyt toista kertaa täällä sporttisleiri. Täällä Pajulahdessa viime vuonna oli ensimmäinen ja nyt on vähän enempi lapsia vielä mukana. Eli näistä paikalliskerhoista lapsia tulee ohjaajineen tänne liikkumaan tänne leirille ja tapaamaan toisia. Ja osa ottajia on nyt tällä leirillä niin 13 ja viime vuonna oli 8 leiriläistä. Ja tämä sporttisleirihän on tämmöinen yhteistyöleiri, eli ohjaajat tänne leirille tulee Lahden ammattikorkeakoulun liikunnanlaitokselta, soveltavan liikuntaan erikoistuvat opiskelijat saa tässä hyvän viikonlopun käytännön harjoittelun. He toimii lasten kummeina ja ohjelman suunnittelijoina ja ohjaajina. Ja sitten nämä paikalliskerhojen kerho-ohjaajat toimii tuutoreina näille opiskelijoille, eli ohjaavat sieltä ja antavat vinkkejä siihen koulutukseen. Ja tietysti samalla puolin ja toisin vaihdetaan mielipiteitä, millä tavalla tätä näkövammaisten lasten liikuntaa, liikuntakerhotoimintaa voisi viedä eteenpäin. CD-levy. No se oli kyllä. Se oli kans tosi helppo. Sitten Taina. Thank you.
mikä täällä oikeasti oli, mistä tykkäsitte ja mitä te olisitte ehkä halunnut vielä, että olisi ollut jotain vähän lisää täällä? Uinti, temppurta, lepakko ja rausku. Ja että tapasin Päivin, että siellä oli Jenni ja Antti ja että pääsin filmitähdiksi. No niin, siis vapaa uinti, kaverit, Lassi, Miki ja Klaus ja luomalainen. Haluan kiittää Mäkäysten Keskusliiton liikuntatoimen puolesta, niin ensinnäkin Lahden ammattikorkeakoulun opiskelijaryhmää Jyrkin johdolla ja päälliköt Jonna ja Anniina ja kaikki kummit. Erittäin kiitoksia leiristä, että pari vuorokautta täällä Pajulahdessa saatiin näistä teidän johdolla leirillä. Ilman teidän työtä, niin tämä leiri ei tule sitten toteutunut. Ihan kyllä hauskaa on ollut ja tämmöisiä leirejä vaan lisää. Näistä oppii tosi paljon.